Oikein lämpimästi tervetuloa tähän aikaan merkit ohjelmasarjaan. Nimeni on Lars Sirpio edelleenkin. Kiva, että olet löytänyt kanavan ja tullut taas mukaani tähän seikkailuun. Mennään nyt tällä kertaa Raamatun Hesekielin kirjaan ja siellä aika mielenkiintoiset ja jännät kohdat 38 ja 39 lukuun puhuvat Gogin sodasta. Tämä ei tarkoita sitä, että Gogin sota olisi jo ovella, mutta se tavallaan ne alkuasetelmat ovat niin kuin olemassa. Ja niin kauan kuin Yhdysvallat on Israelin tukena, niin tuskin tulee Gogin sotaa. Mutta kuitenkin on hyvä käsitellä jonkin verran tätä aihepiiriä. Ja Hesekielin kirjan 38 luvusta, mä luen siis Raamattua, vaikka mulla on tässä nämä paperit, niin se käy tässä niin kuin nopeammin. Kolme luku. Sano näin, sanoo Herra, Herra. Katso, minä käyn sinun kimppuusi, Gog, sinä Roosin, Mesekin ja Tuupalin ruhtinas. Viides ja kuudes jae. Persia, Etiopia ja puut ovat heidän kansansa, kilvet ja kypärit on heillä kaikilla. Goomer ja kaikki sen sotalaumat, Tookarman heimo pohjan periltä ja kaikki sen sotalaumat, lukuisat kansat ovat sinun kanssasi. No yleisesti profetian sanaa selitetään niin, että Gogi puhuu Venäjästä. Ja tämä on varmaan niin yleisesti ymmärrettävä. Ja Danielin kirjassa toinen luku kertookin meille tästä karhuvaltiosta. Mutta tässä sanotaan selvästi, että Persia eli Iran on yksi niistä hyökkäjistä, jotka tulee Venäjän kanssa. Mutta merkittävä on, että tässä luetellaan varsinaisesti naapuri, ihan lähinaapureita. Milloin sitten Gogin sota on tulossa? 38.8. Pitkien aikojen perästä sinä saat määräyksen. Vuoden lopulla sinun on karattava maahan, joka on tointunut miekan jäljiltä, koottu monien kansain seasta, mentävä Israelin vuorille, jotka kauan aikaa olivat olleet rauniomaana. Se on tuotu pois kansojen seasta ja he asuvat turvallisina kaikki tyynni. Eli tässä puhutaan tavallaan siitä, että eksoduksesta, mikä on tapahtunut. Mutta miksi Roosien ruhtinas Venäjä liittolaisine hyökkää? Hesekielin 38.12. Sinä aiot saalista saada, ryöstettävä ryöstää, ojentaa kätesi raunioita kohti, jotka on saatu asutuksi, ja kansaa kohti, joka on koottu pakanakansan seasta, joka on hankkinut karjaa ja omaisuutta, ja asuu maan navassa. Ja 16. Ja sinä hyökkäät minun kansani Israelin kimppuun kuin pilvi peittääksesi maan. Päivien lopulla on tämä tapahtuva. Ja minä annan sinun karata maahani, että pakanakansat tulisivat tuntemaan minut, kun minä osoitan pyhyyteni sinussa, Gog, heidän silmänsä edessä. Ja tarkkaan ottaen tietysti, kun ajatellaan pohjoista Israelin nähden, niin Turkkihan on hyvin vahva valtio siinä. Mutta mä näkisin, että ne valtiot, Turkki saattaa olla yksi näistä liittolaisista, mutta jos ajatellaan näitä maita, niin Venäjän liittolainen on Iran ja Syyria ja Kiina ja Pohjois-Korea. Nämä on ne sen lähimmät ystävämaat. Ja myös Turkki saattaa tulla tähän koalitioon mukaan. Iranhan on Shia muslimivaltio ja Turkki on sunni. Ja niillä on nyt riitaa jonkin verran siellä, mutta ne saattaa sopia keskenään. Ja silloin meillä onkin aika vahva koalitio Iran, Turkki ja Venäjä. No mennään eteenpäin ja katsotaan vähän minkälainen maa tuo Venäjä sitten on. Venäjähän on 12 maa tavallaan kansojen bruttokansantuote vertailussa. Asukkaita 145 miljoonaa. Ja tämä on niin sanottu karhuvaltio. Danielin kirjan 2 luku puhuu siitä. Ja muistetaan Tšernobylin räjähdys vuonna 1986. 150 miljardia meni tuon korjaamiseen tai haitat siitä ja muut jatkuu edelleen. Ja se merkitsi, että Neuvostoliitto hajosi. Ja vuonna 1991 Boris Jeltsin tuli sitten tämän Venäjän presidentiksi. 90-luvulla miljoona juutalaista muutti sitten sieltä sinne Israelin Venäjältä nimenomaan. Ja vuonna 1999 Vladimir Putin tuli sitten pääministeriksi ja presidentiksi tänne Venäjän maalle.
Mutta kenraalit ja nimenomaan Putin haluaisi, että se suurvalta-asema, jonka Neuvostoliiton myötä Venäjä hävisi, niin se tulisi takaisin. Ja näillä on tämmöinen kunnian ja suuruuden palauttaminen mielessä. Ja EU ja USA vastustaa Venäjää juuri sen tähden, että ne ei halua, että Venäjästä muodostuu taas tämmöinen supervalta. Nimittäin 90-luvulla kävi niin, että Serbia Milosevic kaadettiin, Irakin Saddam Hussein kaadettiin ja Liibyan Gaddafi kaatui myös. Georgian ruusuvallankumous, Kirgisian tulpaanivallankumous, Ukraina oranssivallankumous. Kaikissa näissä tilanteissa Venäjä oli tavallaan sivusta katsoja, kun se oli niin heikko. USA tavallaan orkestroi näitä asioita. Ja nyt sanotaan nyt jo tämän kaiken melkein 20 vuotta, niin Putin on vahvistanut omaa armeijaa kaiken aikaa. Se on hyvin vahva sotilainen valta. Ja kun ajatellaan Ukrainan konfliktia ja Krimin valtausta, niin nämä pakotteet on tavallaan ajanut Venäjän vielä tiukemmin tähän puolustuskannalle ja kerännyt omia liittolaisiaan sitten kaiken aikaa. Krimihän oli sellainen niemimaa, joka toisen maailmansodan jälkeen annettiin Neuvostoliitolle, ja Rutsev vuonna 1954 antoi Krimin niemimaan Ukrainan neuvostotasavallalle. Nyt Putin otti sen takaisin sen tähden, että siellä sijaitsee Sevastopolin laivastotukiasema, ja Venäjä ei voinut menettää niin tärkeää laivastotukikohtaa Ukrainalle tai EUlle, koska se pelkäsi, että Ukraina lähentyy EUta ja NATOa niin paljon, että Musta meri ei enää olekaan heidän käytettävissään ja heidän pääsy Välimerelle ja Lähi-itään vaikeutuu. Eli tämä Putinin veto Krimin suhteen oli täysin tämmöinen strateginen ja ymmärrettäväkin toisaalta. Sotilaitahan Venäjällä on 1 000 000 vakinaisessa palveluksessa ja 2,5 miljoonaa on sitten reservissä. Tankkeja on peräti 22 000 kappaletta, mikä on erittäin kunnioitettava määrä, ja ajokalustoa 50 000. Lentokoneita vähintään 4 000. Siihen sisältyy tietysti hävittäjiä. Ja sen lisäksi myöskin sitten helikoptereja vajaa 1 500. Merivoimia 352, joista sitten ydinsukellusveneitäkin on 56. Ja niistä sitten ydinsukellusveneitä varmaan yli 10 kappaletta. Eli tämä on melkoinen sotilaallinen valta ja voima. Ja nämä ydinkärjet tietysti tekee Venäjästä vielä sitten vaarallisemman ja silloin hyvin paljon ohjuksia myöskin. Vladimir Putin on tehnyt sopimuksen Syyrian johtajan kanssa, että he vuokraa Hemneinistä lentotukikohdan ja laivastotukikohdan Tartusissa. Eli niillä on 2 tämmöistä tukikohtaa Syyriassa ja tämä sopimus on 50 vuotta. Eli tavallaan Venäjä on siellä kookin tavallaan lähtöasettelmissa lähellä Israelia, hyvin lähellä. Ei se tarvitse sinne hyökätä, mutta se on mahdollista. Mutta se ei tapahdu ennen kuin Jumala sen vaikuttaa. Nimittäin tässä myöhemmin tulee huomaamaan Raamatun sana, miten tarkka se sitten on tässä suhteessa. Mutta mennään Iraniin. Persia-Iran, se on 30. maa kansantuotevertailussa. Ja muistat, Ruhollah Khomeini tuli 79 vuonna tuonne Iraniin ja alkoi tämä islamilainen tasavalta. Ja sitten Irak julisti sodan Iranille, joka kesti 8 vuotta. Ja sen jälkeen sitten Khomeini kuoli. Tänä päivänä Iranissa on hengellisenä johtajana Ali Khamenei-niminen henkilö. Ja siellä on hyvin tämmöinen autoritäärinen johtamistapa, niin kuin Venäjälläkin. Mutta siellä on presidenttinä konservatiivi Hassan Rouhani. Hänhän tuli valittua 2013. On sanottu, että Iranin hallitus on varasteleva ja korruptoitunut. Mielenosoituksissa on kuollut satoja ihmisiä. Ja lehdistövapauslistalla Iran on siellä 170 vasta, kun kaikkiaan sijojaan 180. Siellä on toimittajakin tapettu noin 260 vuodesta 79 ja se on maailman 7. sensuroidun maa.
Mutta tapahtui sitten hiljattain näin, että Yhdysvallat surmasi tämän kenraali Qassem Soleimanin, joka oli Hizbollahin ja myös tämän sitten Iranin vallankumouskaartin komentaja. Ja siitä sitten seurasi se, että Iran yritti kostaa ja lähetti ohjuksen sitten tuonne taivaalle ja ukrainalainen lentokone tuli alas. Minkälainen armeija Iranilla sitten on? Se on vahvuudeltaan noin, siis sanotaan, että Iranin väkiluku on 2 miljoonaa, eli yhtä suuri kuin Turkki. Turkki on myös 2 miljoonaa. Vertailuvuoksi sanottakoon, että Isalissa on 8,5 miljoonaa asukasta. Ja näitä sotilaita, kun lasketaan, niin näitä on tosiaan 900 000 Iranilla, tankkeja 1634, ajokalustoa 2345 ja lentokoneita noin 500, vähän runsas. Ja yllättävää kyllä, silloin 34 sukellusvenettä ja sitten myös partioveneitä 28, frekaatteja 6 ja 3 kornettia. Silloin erittäin hyvät droonit, josta me nyt nähtiin, että Saudi-Arabia lähetti tämmöinen määrätyn tyyppinen, se nimi on Raad 25 itsemurhalennokki. Se oli täynnä räjähteitä ja se on kehitetty erityisesti elektronisen sodankäynnin ympäristöön. Ja näitä Iran on kehitellyt jo vuodesta 80 näitä drooneja. Mutta sen lisäksi niin silloin valtava määrä ohjuksia. Silloin eniten mitä Lähi-idässä on, niin silloin ohjuksia. Ja se on antanut Hizbollah-järjestölle ja muille. Ja siinä on kysymys sadosta tai tuhansista risteilyohjuksista ja jopa yli tuhannesta pallistisesta ohjuksesta, jotka lentää siis erittäin kauas. Näiden hyötykuorma on jopa 2,5 kiloa ja aina 1200 kiloon saakka. Voit kuvitella, että jos tämmöinen ohjus tulee esimerkiksi Tel Aviviin tai Jerusalemiin, niin siellä menee muutama kortteli saman tien tuusaan nuuskaksi. Ja Iranilla on lisäksi 150 liikuteltavaa laukaisualustaa ja TOR-ohjuksia. Tämä TOR-ohjus on 3-kertainen nopeus ja se on just se, joka tuhosi tuon ukrainalaisen matkustajalentokoneen. Se on tuhoaa 6 kilometriä saakka ja kantaa noin 12 kilometriä. Mutta se, mikä tekee Iranista erityisen hankalan ja vaarallisen, on se, että se on yksi pahamaineisempi kybertoimijoista Kiinan, Venäjän ja Pohjois-Korean ohella. Eli ne pystyy lamauttamaan länsimaiden kriittiset infrastruktuurit, eli sähkökatkot, kaasuvuodot, räjähdyksiä, ongelmiin sairaaloihin ja niin edelleen. Eli joku nörtti pystyy tietokoneen ääressä saamaan enemmän tuhoa aikaiseksi kuin joku yksi divisioona jossain kaukaa. Näin maailma on muuttunut, että kybersodankäynti, niin se on ihan todellista. Se, mikä Iranissa tekee tietysti erityisen vaarallisen, on se, että se on luvannut tuhota Israelin. Ja se on tavallaan semmoinen maa, jossa tämmöinen hengellinen islamilainen johto ajatteleekin niin, että jotta Mahdi tulee, niin meidän pitää uhrata vaikka koko kansa. Eli se on aika semmoinen vaarallinen näistä islamilaisista maista, tämä Shia ja nimenomaan tämmöinen ääri-islami, mitä se edustaa. Mutta mitä Raamattu sanoo Hesekielin kirjan 38:18, mutta sinä päivänä, kun koo karkkaa Israelin maahan, sanoo Herra, Herra, nousee minun vihaani, kehku. Kiivaudessani, toimuuteni, tulessa minä sanon, totisesti tulee sinä päivänä suuri maanjäristys Israelin maahan. Ja minä kutsun häntä vastaan kaikille vuorille miekan, sanoo Herra, Herra, toisen miekkaan oleva toista vastaan. Eli nämä liittoutuma alkaa riitautua keskenään. Ja sitten minä käyn oikeutta hänen kanssansa rutolla ja verellä, ja minä annan 100 kaatosadetta, raekiviä, tulta ja tulikiviä hänen päällensä, hänen sotalaumojensa päälle ja lukuisan kansojen päälle, jotka hänen kanssansa ovat. Mutta minä lyön pois jousesi sinun vasemmasta kädestäsi ja pudotan nuolesi sinun oikeasta kädestäsi. No tässä on viittaus siihen, että ne nuolet on niitä ohjuksia, ja tämä jousi on sitten se alusta, se ohjusten laukaisualusta. Näin Herra tulee todella tekemään. Ja lopulta lopputulos on aika tyly liittoutumalle 39 lukuja 4. Ja Israelin vuorille sinä olet kaatuva, samoin kaikki sinun sotalaumasi,
ja kansat, jotka sinun kanssasi ovat, minä annan sinut petolinnuille, kaikille siivekkäille ja metsän eläimille ruuaksi. Näin, ja siinä on tosiaan osoitus siitä, että toinen Mooseksen kirja 14 luku ja 14 jae, Herra soti teidän puolestanne, eli Israel on aina turvassa, koska Herra soti Israelin puolesta. Me nähtiin se jo 48 itsenäisyystaistelussa, Suetsin kriisissä 56 ja kuuden päivän sota 67 ja sitten Jom Kippur sota 73 vuonna. Kaksi Libanonin sotaa, Persialahden sotaa, kaksi intifadaa ja kaikista näistä Israel on selvinnyt, koska Herra on suojellut sitä ja tulee myöskin suojelemaan. Minkä tähden ne maat sitten hyökkää? No siinä on varmaan se, että Israelista on löytynyt öljyä ja valtavat maakaasuesiintymät tai kaasuesiintymät tuolta Välimeren rannalta, Israelin edustalta. Ja kuollut meri on täynnä erilaisia hyvin arvokkaita mineraaleja. Eli me nähdään, että tässä on tämmöinen koalitio ja siinä voi olla, että siinä on mukana myös Turkki. Turkissa on, niin kuin mä aikaisemmin sanoin, 22 miljoonaa asukasta. Ja Recep Erdogan on samanlainen kuin tämä Putin, samantyyppinen kuin Putin ja Iranin johto, eli sensuuria ja sananvapauden rajoittamista. Ja hyvin tuommoista autoritääristä johtamismallia. Mutta Recep Erdogan, AKP-mies, nousi valtaan jo 2000-luvun alkupuolella. Ja nyt hän pyrkii saamaan uuden perustuslain 2017 voimaan. Ja se tekee hänen valtaansa vähän voimakkaammaksi kuin aikaisemmin. Turkkihan on sellainen maa, jolla on 250 sotilasta vakinaispalveluksessa, tankkeja 4000 ja ajokalusta 9500, lentokoneita noin 1000, silloin myös merivoimia ja sitten ohjuksia hyvin paljon. Se on kehittynyt erittäin hienoja ohjuksia ja myös hävittäjiä. Eli Turkki on nyt ihan tämän Erdoganin aikana noussut melkein 100% näissä kansantaloustilastoissa, ja se on nyt 19 sen sijaan. Ja Erdogan on ollut suosittu sen tähden, että hän on rakennuttanut sinne 200-300 koulua ja saman verran sairaaloita, ja ihmisten elintaso on hyvin paljon noussut. Turkkihan on suurin matkailumaa ainakin ollut, ja tämä kaikki on tuonut niin kuin rahaa kansalaisille. Ja sen kautta hän on sitten saanut tätä sijaa. Mutta sananvapaustilastossa ei senkään asema kovin häävi. 149 on Turkin tämä tilanne, että se on niinkin alhaalla. Minkä tähden tämä, ja mistä tämä sitten tulisi tämä sota? Tuossa jo mainittiinkin, että siellä on ne luonnonvarat, jotka saattaa houkutella näitä maita. Mutta itse asiassa Jumala sen sitten vaikuttaa, koska hän niin kuin tavallaan antaa sen hyökätä sinne. Minä annan sinun karata maahani, että pakanakansa tulisivat tuntemaan minut. Siis itse asiassa Jumala itse vetää näitä maita sinne. Ja kun ne tuhoutuu, niin 39 luku ja 9 ja Hesekielin kirjassa sanotaan, että Israelin kaupunkien asukkaat menevät ulos ja sytyttävät ja polttavat aseita, pieniä ja suuria kilpiä, jousia, nuolia, käsikarttoja, keiheitä. He pitävät niitä polttoaineena 7 vuotta. Ajattelepas näin kauan aikaa. Ja 15. Ja kun nämä kulkijat kulkevat maata ja joku heistä näkee ihmisen luut, laittaa hän niiden ääri kivimerkin siihen asti, että haudankaivajat saavat ne haudatuksi. Kookin meluisan joukon laaksoon. Ja ajattele, mikä ihana asia tulee, että sen jälkeen Israelille 39, enkä minä enää kätke heiltä, siis Israelilta kasvojani, sillä minä vuodatan henken Israelin heimon päälle, sanoo Herra, Herra. Miksi sitten tosiaan 38-23, niin minä osoitan suuruuteni ja pyhyyteni sekä teen itseni tunnetuksi lukuisan pakanakansan silmien edessä, ja he tulevat tietämään, että minä olen Herra. No, niin kauan kuin Yhdysvalloilla Trump on presidenttinä, niin Yhdysvallat suojelee Israelia.
ja niin kauan kuin Yhdysvalloilla on siihen mahdollisuuksia ja halua. Mutta jos tämä tilanne muuttuu, niin siinä mielessä Israelin tilanne vaikeutuu. Israelhan on siellä 34 kansantalouksissa ja Suomi siellä 44. Israel on 8,3 miljoonaa asukasta. Sen armeijan vakinainen vahvuus on 170 000 plus reservi 615 000. Tankkejakin sillä on ihan mukava määrä, 2760 ja ajoneuvojakin yli 6500, lentokoneen 600 ja laivojakin 65. Ja silloin tämä ohjustorjuntajärjestelmä, jonka Yhdysvallat on sille antanut, eli se pystyy näitä ohjuksia myös kukistamaan ja tuhoamaan. Mutta jokainen ymmärtää, että jos Hezbollah lähettää Libanonista yhtä aikaa vaikka 100 ohjusta, niin miten tämä ohjustorjuntajärjestelmä pystyy niin suuren määrän tuhoamaan, se saattaa olla hyvin vaikeaa. Ja nythän me nähdään, että Iran on hankkinut jo tämmöisiä kohteita tuonne Syyriaan, josta se tavallaan uhkailee Israelia näillä ohjuslaveteilla ja muilla. Eli tilanne on sellainen, että Israelin puolesta pitää paljon rukoilla. Tässä tuli Patmukselta juuri kirje, jossa todettiin, että Mahmud Abbas oli uhonut tosi paljon, että he lähtee suurena joukkoina oikein liikkeelle ja valtaamaan temppelivuorta ja ajamaan kaikki juutalaiset pois. Se oli hyvin ikävä luettavaa, mutta voi tutustua tosiaan Patmuksen viimeisessä postissa näihin asioihin sitten tarkemmin vielä mitä siellä sanotaan. Mutta jokainen ymmärtää, että temppelivuori, nyt nimittäin Israelin päärappinaatti on sitä mieltä, että juutalaiset saisi mennä ollenkaan tuonne temppelivuorelle, mutta Benjamin Netanyahu on toista mieltä ja saa nähdä sitten, miten tässä käy, kärjistykö tuo tilanne tuolla sitten Jerusalemissa ja Israelissa, varsinkin kun tämä Trumpin rauhan ehdotus tai sopimusehdotus, niin tuntuu, että se on niin kuin hylätty. Ja se on tietysti vaikea asia palestinalaisten hyväksyä monessakin mielessä ja tuntuu, että kansainvälinen yhteisö, niin se on myöskin jossain määrin hajaantunut näissä asioissa. Ja Euroopan unioni tuntuu olevan niin kuin hyvin Israelin vastainen ja varsinkin sen länsiranta kysymyksen tähden. Eli tässä on monta tällaista tekijää. Ja nyt täytyy muistaa, että voi olla, että Lähi-itään tulee joku muu konflikti ennen Kookin sotaa. Kookin sota liittyy tavallaan aivan niihin viimeisiin aikoihin. Ja se heijastuu myös Pohjolaan määritellyllä tavalla. Että voi olla, että Pohjolassa tapahtuu jotain samaan aikaan kuin sitten tuolla Lähi-idässä Israelin kohdalla. Mutta me saadaan rukoilla kuitenkin todella varjelusta pienelle Israelille, ettei nämä suuret isot maat lähde hyökkäilemään. Mehän tiedetään, ettei suurilla joukoilla sinänsä voiteta sotia. Ei se riitä, että lähettää sinne valtava määrä miehiä, vaan kysymys on tietysti siitä, että minkälaisia aseita käytetään ja miten huolto saadaan järjestettyä. Nykyaikainen sodankäynti on niin kuin erilaista kuin aikaisemmin. Ja voi olla, että kaikilla osapuolilla ei ole vielä tiedossa, että mitä aseita Israelilla on. Siis saattaa olla hyvinkin jotain salaisia aseita, joita se sitten voi myös tiukan paikan tullen käyttää. Mutta me rukoillaan tietysti rauhaa Lähi-itään ja rauhan tahtoa ja pelastusta kaikille, niin juutalaisille ennen muuta ja myös arabeille, niin että veljekset voisivat olla sovinnossa. Tämä Mahmud Abbashan totesi siinä, että he on sen tähden vihaisia juutalaisille, koska juutalaiset on saanut ne siunaukset ja heille on tullut se Haamin ja Kaananin kirous. Aika paljastava puheenvuoro oli siinä Patmoksen kirjassa mainittu. Mutta nämä on niitä ydinasioita, tämä hengellinen todellisuus, islam vastaan juutalaiskristillisyys. Oikeastaan me voitaisiin sanoa, että juutalaisuudesta kumpuaa myös kristillisyys ja meidän kristinusko. Ja Israel on tosiaan tämmöinen kilpi maan navassa, niin kuin tuossa Hesekielin kirjassa sanottiin, maan navassa eli keskikohdassa. Strategisesti hyvin tärkeä paikka kahden mantereen välissä.
Ja nimenomaan Saudi-Arabian kannalta Iran ja Saudi-Arabian kaksi valtiota, jotka haluaa olla johtavia valtio Lähi-idässä. Ja Turkki haluaa olla koko islamilaisen maailman johtava maa. Ja se hakee kumppaneita Keski-Aasian entisistä neuvostotasavalloista. Mutta Turkki ja Venäjä ovat sovinnossa keskenään ja niillä on joku sopimus siitä, ettei kumpikaan puutu toistensa tavalla alueisiin eikä uskonto. Eli ortodoksit ja muslimit ovat myöskin tavallaan sopineet asioista. Mutta tärkeintä on se, että sinä, joka katsot tätä ohjelmaa, niin voit itse henkilökohtaisesti turvata Jeesuksen omana vapahtajana. Ja jos et sitä vielä tehnyt, niin se on mahdollista sinulla tänäänkin. Eli Jeesus haluaa tulla asumaan sun sydämesi, sun elämäsi. Ja sä kelpaat Jumalalle ihan sellaisena kuin sä olet. Jos sä vaan uskot, että Jeesus on Jumalan poika ja että hän on sovittanut sun syntisi ja että hän on ylös noussut. Sä voit sanoa ihan siellä kotona, että rakas Jeesus, tule minun sydämeni asumaan juuri nyt. Anna kaikki syntini anteeksi ja anna minulle sinun rauhasi juuri nyt. Amen. Ja Jumalan palvelin mä julistan, että sä saat uskoa todella kaikki sun syntisi anteeksi annetuksi. Ja saat omistaa rauhan Jumalan kanssa. Ja mä onnittelen sua hyvästä päätöksestä. Koska Jumala alkaa hyvän työn sun elämässä ja vaikka tuntuiskaan miltään, niin lue Jumalan sanaa, katso näitä ohjelmia, näitä TV7, monia hienoja ohjelmia ja vähitellen se usko alkaa kasvamaan sun elämässä.